Ja Vili Kuusistolla röyhkeät pelintekijätehot 0+6. Kolmas paikkaakin pitää hallussaan Rauman Pässeltä Antoine Herpin. 5 maalia tehtynä. Ja turnauksen maalipörssin kärkipaikka siis Herpinin hallussa. Tästä liikkeelle Rauman Pässien ja Liikunnan Riemun välinen puolivälieräottelu. Voittaja välieriin 4 parhaan joukkoon poropoikien vastustajaksi. Toisella puolella kaaviota varmistunut välieräpari siis Pallosaukot vastaan Pelikassit. Riemu ensimmäiseen hyökkäykseen Ari Närhen johdolla. Autio. Syöttö päätyy. Aaltonen pääsee katkaisemaan. Hyvin vaikka paine onkin melkoinen, niin selvittää tilanteen. Kuusisto hakee maali kulmalle ja siellä on kuuma lapa turnauksen maalipörssin ykkönen. Antoine Herpin ensimmäisellä minuutilla iskee Rauman Pässit johtoon. 6. osuma tähän turnaukseen. Saa nähdä mennäänkö Herpinin toimesta 2 numeroisille maalien määrässä. Komea hyökkäys. Ja Vili Kuusisto raipemainen syöttö. Hänellekin jo 7. syöttöpiste tähän SM-turnaukseen. Herpin nousee 6 pisteeseen. Kuusisto tällä syöttöpisteellä ohittaa Teleniuksen ja nousee pistepörssin kärkipaikalle. Ykkösnimet olleet Rauman Pässeillä odotetun vahvoja tähän mennessä. Nopea ensimmäisen minuutin johtomaali Pässeille. Toimii varmasti Riemulle jonkinlaisena herättelynä. Martiskainen vielä takaisin alas. Linkisyöttö eteenpäin, mutta paitsioon päättyy tämä Liikunnan Riemun hyökkäys. Historian 8. Suomen mestaruudesta siis taistellaan. Poropojat voittanut tuon viime vuoden mestaruuden myötä 4 kertaa Suomen mestaruuden, Pelikassi 3. Ja kuten tuli sanottua aikaisemmin, niin kertaakaan ei muita joukkueita kuin edellä mainitut ole finaalissa nähty. Poropojat palasi mestariksi parin vuoden tauon jälkeen viime vuonna. Siitä ennen Pelikasseille 2 peräkkäistä mestaruutta. Paraisilla viimeksi pari vuotta sitten Pelikassit pääsi mestaruuspokaalia nostelemaan. Pitkää hyökkäystä Pässit nyt virittelee Tommi Touru. Pari maalia jo tässä turnauksessa tehnyt. Korjataan sen verran, että ilmeisesti 1. Tilastosivun mukaisesti Touru juuri nyt maalin takana. Komeasti taistelee tilanteen loppuun asti. Tourua vieressä ottamassa on Matias Ahtola. Ei pääse Touru hänelle palloa pelaamaan. Riemu selvittää tämän pitkän puolustustaistelun ja samalla pääsee pallon kanssa vaihtamaan. Nyt on kupongit vähän Pässeillä sekaisin. Siinä oli paikka aukenemassa. Syöttö keskustaan Viitaselle. Nopea riisto ja nopea hyökkäys perään uudelleen Riemulta. Nyt on maalin edustaa hyvin Aaltonen puolustamassa. Ja hänen vuorossaan lähteä nostamaan Pässien seuraavaa hyökkäystä. Pallo pysyy tyylikkästi lavassa. Aaltonen laukoo itse. Yllättävä laukaus. Tulee maita pitkin. Parkettia pitkin. Multisport-pelialustalla tätä pelataan. Turnausta Lempäälässä. 3 minuuttia takana ensimmäisestä erästä. Pässit johtaa tuon Herpinin osumalla 1-0. Maali syntyi jo ensimmäisellä minuutilla, kun vasta 46 sekuntia oli pelattuna. Ja Pässit vaihtaa pallon kanssa. Klassinen viivelähtö. Tiivis 5 pelaajan trappi odottelee nyt Riemulla siinä oman sinisen ja punaviivan välissä. 1-4 muodostelmalla ja siitä ei mennä tällä syötöllä ainakaan läpi. Uusi yritys, Herpin. Taidokkaasti pitää pallon itsellään. Hyvällä liikkeellä lähtee jälleen etsimään uutta tilaa. Sitä ei kuitenkaan juuri meinaa syntyä. Niin hyvin ne Pässit. Riemu tällä hetkellä tuota omaa siniviivaa puolustaa. Sieltä on vaikea läpi mennä. Nyt kuitenkin siinä onnistutaan puolittain. Maalilta irtoaa Pitkänen hyvin vastaan.
Riemun vuoro rauhoittaa ja samalla vaihtaa pallon kanssa uusia pelaajia askiin. Kilponen ei ole yli, joten paitsio ei purkautunut. Koivunen lähtee haastamaan laidan puolelta. Kovaa kontaktipelaamista Miika Martiskaiselta. Samaan suuntaan pelaajat olivat menossa, joten tämä käy. Kuusisto ei pääse jatkamaan omille. Sen jälkeen Aution syöttö laidalle. Ja ainoastaan siirtopallolla joutuu tässä Riemu pelaamaan. Pallon hallita takaisin pässeille. Ja pässien maalilla muuten tässä pelissä on jälleen Luis Herpään. Hänkin nämä pronssimitalista ja kesäkuun lopulta. Teemu Seikkula torjui siis tuossa pässien viimeisessä lohkopelissä PHC:tä vastaan. Aaltonen. Kärkimaa. Hyvin löytää tilaa laidan puolelta, ohittaa heittämällä Saku Leinosen. Laidat ryskyvät, kun tilanne kehkeytyy entisestään. Autio edelleen ylittää punaviivan, jakaa Leinoselle. Siellä oli läpiä jo mielessään Joel Järvenpää, mutta missään vaiheessa ei syöttöä Järvenpäälle tullut. Pässit kääntää keskialueella rohkeasti, tulee nyt vastaan Väinö Tapper. Pässelle avautuu hyvin tähän hyökkäykseen tilaan, mutta siitä ei Koivunen kuitenkaan laidalta keskustaan ihan kunnolla pääse, ainakaan pallo lavassa. Ahtola käyttää hyvin viivaa hyödyksi, sieltä viuhuu viivapelaaja Aaltosen kuti. Menee suoraan plekseihin. Miki Nieminen. On aika hyvänäköistä paikkaa rakentumassa Tommi Touru, parkkeeraa itsensä takatolpalle. Nieminen löytää Aaltosen, joka joutuu vaikeuksiin. Leinonen hyvin paineistamassa ja riistääkin siitä Aaltoselta pallon. Leinonen on tilanteessa kuitenkin aika yksin, kun vaihto on taustalla käynnissä. Arttu Flink. Martiskainen. Nyt hyppää kaukolla myös Aleksanteri Rönkä numerolla 66. Flink. Mistä se tila löytyy? Hän etsii laukaisuväylän, löytääkin sen, mutta ei vaikeuksia Louis Herpäänillä. Varma torjuta pässien maalivahdilta. Kohta puolet pelattuna ensimmäistä erästä. Antoine Herpinin osumalla pässit johtaa tätä puolivälierä-ottelua 1-0. Tämän ottelun voittaja siis välieriin Poropoikien vastustajaksi. Se peli on alkamassa kello 13.45. Pelikassit pallosaukot 14.45. Ja sitten pienen breikin jälkeen mitalipelit käyntiin kello 16. Pronssipeli, finaali kello 17. Hyvä katko Röngältä. Flink hakee keskelle. Siitä avautuu ihan ok tontti Karlo Kurviselle. Kimmokkeen kautta laukaus nousee ylös ja tästä pelikatko. Autio löytää kapteeni Hyvösen. Hyvönenkin ollut yksi Riemun tehopelaajista tässä turnauksessa. Autio laukaus maalille, laukaus osuu tolppaan ja tolpa kautta pallo tulee sinne Herpinin varusteiden alle. Nyt oli tuuria pässeillä matkassa, että nolla pysyy taululla. Tässä uusintana hyvästä kuvakulmasta. Siinä on aika hyvä maski kyllä. Paha maski Herpinin kannalta. Liikkuvaa maskiakin siitä juuri laukauksen lähtiessä maalin edessä. Lähellä oli liikunnan riemun tasoitus. Kapteeni Mikko Hyvönen aloittamaan. Vastaan tulee Tommi Touru, joka voittaa aloituksen laidalle. Pallo päätyy kuitenkin Riemulle. Aloituksen jälkeen Hyvönen. Hyvä yritys pelata sinne nousevalle Tapperille. Tapper. Autio.
Autio laukaus kohti maalia. Idea on hyvä, mutta ihan riittävästi ruutia ei tuossa laukauksessa ollut. Kilponen kiertää pässien maalin, mutta hetkeksikään ei saa ylimääräistä tilaa. Siitä pitää huolen Tommi Touru. Sitten pallo tulee Ari Närhelle. Uudestaan Kilponen. Närhi yrittää tyylikkästi kääntää siitä vielä Kilposelle. Kilponen maalin takana. Imee itsensä 2 pelaajaa. Tappere. Miska Autio. Hyvönen, kapteeni, loistava syöttö siihen keskelle. Närhi ei ihan kunnolla pallon osu. Nyt pyörii peli mukavan näköisesti. Riemu hakee toden teolla tasoitusmaalia. Hyvösen laukaus nousee kimmokkeen kautta yli. Nyt pitäisi saada sitten pässien käännettyä pelin painopiste toiseen päätyyn. Se lienee tässä paineessa kuitenkin helpommin sanottu kuin tehty. 9 minuuttia kohta erää pelattuna. Flink. Kilponen maali taakse Flinkille. Molemmat joukkueet vaihtavat. Tuomela. Välivitys. Martiskainen. Pitkä hyökkäys. Jatkuu jatkumistaan ja seuraava syöttö takatolpalle päivystävälle Tuomelalle. Ei tule ihan lapaan ja nyt pääsee vihdoin pitkästä aikaa Rauman päästit hyökkäämään. Vauhdilla tullaan viivan ylitykseen, mutta Ahtolan syöttö katkaistaan. Ja tässä on Riemun seuraava paikka. Siirto maalin eteen. Loistavasti pääsee jatkamaan Saku Leinonen, mutta Herpin kestää pässien maalilla. Ottanut tässä nyt isoja torjuntoja useamman ensimmäisen 9,5 minuutin aikana. 1-0 pässit johtaa aikaisella Antuan Herpinin johtomaalilla. Se maali nähtiin jo ensimmäisellä minuutilla. Pitkästä aikaa mennään. Riemun puolustus päätyy. Kuusisto. Turnauksen syöttöpörssin 1 riisutaan irti pallosta kuvainnollisesti. Siihen katkeaa Väinö Tapperin eteneminen. Samalla Riemu vaihtaa taustalla. Samoin tekee Rauman pässit. Askin hyppää 8, Eemeli Saarinen. Vaihdosta Miki Nieminen, nyt pallo lavassa maalin takana. Avaus keskelle, tavoittaa Anderssonin. Alkulohkopeleihin 2+1 teot Tommi Anderssonille. Autio. Juuri samalla hetkellä Tapper menossa vaihtoon. No nyt pääsee Tapper vaihtamaan. Autio nostaa itselleen päätyyn. Hänet liimaa laitaan Lukas Aaltonen. Niemiseltä ihan hyvä yritys pelata siihen keskelle, mutta pieneksi menee. Seuraava laukaus lähtee aika kaukaa ja taas nousee pallo kaukalon laidan yli. Pelikatko, kun 10.53 on pelattuna ensimmäistä erää. Tasaista peliä tähän mennessä myös tässäkin puolivälieräottelussa, jonka voittaja etenee siis välieriin Poropoikien vastustajaksi, hallitsevan Suomen mestarin vastustajaksi. Tasainen vääntö nähtiin ennakkosuosikkien välillä A-lohkossa. Poropojat pelikassit päättyi 1-1. Joten paremmalla maalierolla Poropojat voitti lohkon. Tourun nostolaidan kautta eteenpäin, ei omia tavoita. Näin pallo Martiskaisen haltuun. Martiskainen hyvä yritys, mutta Touru katkaisee. Koivunen lähtee haastamaan nyt Arttu Flinkkiä. Hänen ohi ei niin vain mennäkään. Touru päädyssä. Työntää siitä pallon viereen Ahtolalle. Ahtola rauhoittaa. Kärkimaa kääntää maalille. Idea on hyvä. Ei pääse siitä Touru ohjaamaan kohti maalia. Jälleen Riemu rauhoittaa, molemmat joukkueet vaihtavat. 3 minuuttia ensimmäistä erää jäljellä. Jälleen Askin hyppää Väinö Tapper Riemun puolustukseen. Hänkin siis MM-kisoissa mukana pronssijoukkueessa Mikko Hyväsen kapteenin lisäksi. Pässeiltä
molemmat Herpiinit kisajoukkueessa mukana. Hienosti vapautetaan nyt tilanteessa Mikko Tuomela. Tuomela hakee vielä syötön sinne vasemmalle puolelle Saku Leinoselle. Autio. Järvenpää hyvin laukoo sinne ruuhkaan. Hyvää malttia Teleniukselta. Hakee syötölään Herpiin ja hänet puolustaa kuitenkin Tapper niin, että ei palloon pääse. Kohta lähteekin jo 2 viimeistä minuuttia tästä ensimmäisestä erästä käyntiin. 1-0. Rauman Pässit keltaisuuden joukkue johtaa Anttuan Herppiinin osumalla. Autio. Nosto päätynä, sitten mennään pallon perään, painaa selkäkyyrössä Valtteri Viitanen. Kovaa rymistelyä siellä päädyssä, jossa on kehkeytymässä 2 vastaan 2 tilanne. Hyvä pyöräytys Flinkiltä. Flink etsii laukaisutilaa, syöttää vielä keskelle Röngälle, joka ei ihan kunnolla siitä pääse syötön saadessaan laukomaan. Ehkä vähän hätäisemmällä yrityksellä olisi voinut kokeilla. Aika vauhdikkaasti tässä on peli aaltoillut. Molemmilla vähän tuntuu nyt vuorotellen olevan se oma hallintajaksonsa. Pitkiä hyökkäyksiä kummaltakin joukkueelta. Viitanen. Loistavasti suojaa tilanteessa ja kuskaa hyökkäysalueelle. Sitten on Viitanen hetkessä ja syöttö sen jälkeen maalin edustalla. Laukaus vasemmalta puolelta hyökkäysaluetta menee kuitenkin ohi. Hyvönen. Hyvä pienen tilan syöttö siitä Autiolle. Ja paitsi Velys katkaisee pelin. 58 sekuntia erää jäljellä. Tässä vielä tuo Viitasen nousu. Kolme ja puoli tuntia kohta painettu suoraa lähetystä menemään ja vielä mennään tuonne suurin piirtein ilta 6 asti. Eli 5 tuntia vielä jäljellä. Kello 17 siis alustavasti alkamassa historian 8. ballhockeyn SM-turnauksen loppuottelu täällä Lempäälässä. 7 joukkuetta mukana tänä vuonna. Eli 1 enemmän kuin vuosi sitten. Närhi. Viimeinen minuutti liikkeellä. Vieläkö Riemu pystyisi sen kuuluisan koppimaalin tähän vartin loppuun tekemään. Hyvä sen laukaus tulee maalille asti ja taitaa osua omista pelaajista Ari Närheen. Ainakin reaktioista Närhen elekielestä päätellen. Nyt menee sitten ihan pelkäksi puolustustaisteluksi Pässilä tämä erä loppu. Hyvönen. Vielä viivaan. Pieneksi menee. Tapper kääntää maalin eteen ja vielä 1 paikan saa siitä. Liikunnan riemu rakennettua. Ensimmäinen erä. Ensimmäinen 15 minuuttinen. Kaikki valmista, sitten mennään toinen 15 minuuttinen liikkeelle. Erpiin. Pääsee kääntämään viereen Teleniukselle. Erpiin. Kyllä vaikuttaisi olevan aika poikkeuksellinen kyky rauhoittaa peli. Hyvä liike, hyvin suojaa, hyvät kädet. Paljon vahvuuksia. Hyvä kääntö tulee sinne ruuhkaan ja nyt on vaikeuksissa sitten Pitkänen Riemun maalilla. Oli hyvä yritys Leevi Teleniukselta. Kärkimaa. Pässien alimpana pelaajan laukoo kaukaa puolesta kentästä maalille. Puolittainen ohjuri saadaan aikaiseksi. Sitten jälleen Telenius. Ei odottele hetkeäkään. Ilmeisen maalin jälkeinen pelaaja vaikuttaisi Telenius olevan. Päätyy Aaltoselle.
Nyt lähtee taustalla Telenius vaihtoon. Hänen tilalleen pomppaa Vili Kuusisto numerolla 88 Tiitus Koivunen. Myös toisen puolustajan pääsee pässit vaihtamaan taustalla. Janne Lakkapää kentälle. Riemu rauhoittaa. Rönkä maalin takana. Nyt myös Riemu vaihtaa uusia hyökkääjiä kentälle. Kapteeni Hyvönenkin hölkkäilee vaihtoon. Tilalle 16 Mikko Tuomela. Ei pääse siitä Riemu ylittämään hyökkäys. Sinivava taas todella tiukasti omaa sinistä puolustaa pässit. Koivunen maali takana. Tarkasti tutkailen tässä ensimmäiset 2 minuuttia erästä menty eteenpäin. Nieminen. Touru laukoo, mutta ei vaikeuksia Pitkäsellä. Taitaa olla 5. torjunta tilastoihin Pitkäselle otteluun. Tässä näitä Leevi Teleniuksen rakentamia paikkoja, tai yksi niistä. Autio kovaa rymistelee tilanteeseen. Emeli Saarinen Pässien pelaajista menetti tilanteessa mailansa. Sai sen noukittua jo ylös. Loistava kääntö tulee Autiolta ja näin pääsee Riemu hyökkäämään. Saku Leinonen vielä hakee takaisin keskelle Tuomelaa. Aaltonen. Saarinen saa rauhassa tulla oikeata kaistaa pitkin eteenpäin. Sen jälkeen maltillinen pudotus, kokeneen pelaajan ratkaisu pudotus pohjiin. Ilmeri Kärkimaalle. Hyvä vaihto siinä Saariselta, joka tässä Pässien joukkueessa ehdottomasti edustaa kokemusta. Sitten tiukka laukaus tulee Kuusistolta. Kärkimaa. Laukaus lähtee kaukaa. Siellä on pelin tiimelyksessä jo Riemun maalivahti Pitkänenkin pudottanut mailansa tuonne aiemman tilanteen seurauksena. Hyvin luki peliä Vili Kuusisto. Näki, että tila aukeni keskelle ja siitä punaista mattoa pitkin eteenpäin. 3.23 pelattu ottelu toista erää. Rauman Pässit 1, Liikunnan Riemu 0. Rockileffoista tuttua musiikkia soitetaan. Onko se sitten Riemulle jonkinlainen positiivinen boosti? Menee ja tiedä. Seuraava laukaus tulee. Se tulee keskialueelta Janne Lakkapäältä. Mikä tärkeintä maalille asti. Kurvinen. Hyvä yritys pelata siitä keskialueelta ristiin. Nieminen kuitenkin katkaisi Pässien pelaajista. Kuusisto. Brett Harkins tyylinen pelaaja kyllä. Ihan on pelkästään tehopisteidenkin myötä pelkkiä syöttöjä tähän turnaukseen. Sitten tulee vauhdikkaasti Riemu 3-2. Parempaa syöttöä olisi kuitenkin siinä vaadittu. Aleksanteri Rynkä ja Arttu Flink olivat siinä hyökkäyksessä mukana. Lakkapää. Kädellä ottaa siinä pallon. Koivunen alas. Martiskainen. Pitkä avaus pystyyn. Ei löydä. Martiskainen tällä syötöllä närheä ja pitkä. Pakollisia varusteita ballhockeyssa ovat siis kypärä, hanskat ja maila. Säärisuojia, alasuojia. Myös tietysti suositellaan, eivät ne pakollisia ole. Suurimmaksi osaksihan ne ballhockeyssa pelaajat käyttävät jalkapallosäärisuojia tai sitten ihan spesifisti ballhockeyin tarkoitettua polvisuojuksia. Maalivahdella pitää olla täysin jääkiekkovarustus.
Mikko Hyvönen. Nyt vaaditaan Riemun kapteenilta mainetekoja. Ja siinä tulee Hyvöselle hyvä paikka keskellä. Oli mainio syöttö myös Miska Autiolta, mikä vähän tuli Hyvösen jalkoihin. Ja vaikeutti syötön haltuunottamista. Aaltosen nosto ja lyhyen ajan sisään toinen peräkkäinen pitkä. Mikko Tuomela aloittamaan Riemulta. Vastassa oli Tommi Touru. Loistava paikka tulee keskelle, Leinonen, mutta Herpiin torjuu. Upea paikka nyt Saku Leinosella tasoittaa peli 1-1. Paine pysyy edelleen pässien alueella. Aaltonen. Ahtaaksi menee Leinonen. Nappaa pallon ja pelaa viivan tuntumaan Tapperille. Väinö Tapperi levittää, seuraava vetopaikka aukeaa siihen keskelle. Tuomelan kuti päästää kuitenkin peittämään. Kärkimaa kulmauksessa. Ahtolan jatkoyritys eteenpäin. Nyt ryskätään menemään oikein urakalla. Tästä peli katko. Ja kyllä siitä rangaistus tulee. Se tulee Riemun joukkueelle. Väinö Tapper, MM-kisoissa mukana ollut peluri, rangaistujen aitioon. Tapperillakin peräkylä lukee tuolla selässä. Antti Koskela siis parisen tuntia lähetyksen alusta ennätti olla täällä selostamossa mukana asiantuntija vieraana. Lähti valmistautumaan jo tuleviin matseihin. Sinne chattiin YouTubeen striimilähetykseen voi kysymyksiä laittaa. Todennäköisesti vielä joku tänne saadaan asiantuntijana kertomaan pelistä tarkemmin. Nyt kuitenkin tähän erikoistilanteeseen pässien ylivoima. Sitä on vielä 1,5 minuuttia jäljellä. Väinö Tapper siis rangaistusaitiossa. Ja nyt lähtee pässien ylivoima pyörimään. Vielä Kuusisto viivainen, sieltä viuhuu Antuan Herpiniltä. Tuttu kaksikko tätäkin paikkaa rakentamassa. Hyvää painetta pässeeltä päädyssä, 3 pelaajan voimin. Näin pääsee kuitenkin Riemu purkamaan. Kui Herpin puuttuu peliin. Pelaa siitä veljelleen. Minuutti ylivoima-aikaa jäljellä. Herpin syöttää maalin kulmalle. Sieltä löytyy Vili Kuusisto. Liikunnan Riemun seuraava purku ja näin pääsee kaikki 4 alivoimapelaajansa Riemu purun myötä vaihtamaan. Viimeisimpänä alivoimakvartetin täydentää Miska Autio. Tulee sinne puolustukseen Kilposen kanssa. Tuomela. Nyt olisi ollut kyllä hyvin Kilponen vapaana. Ei tule syöttö perille. Näyttäisi siltä, että Riemu selvittää tämän alivoiman. Puolet pelattu toisesta erästä. Kohta 8 minuuttia täyteen. Touru. Toiselle puolelle levitys Lukas Aaltoselle. Herpin hakkaa mailaa maahan. Kenttäalustaan. Näin tulee sitten Riemu täysi lukuiseksi. Tapper vapautui boksista. Saa välittömästi syötön itselleen 3-2. Tästä nyt Riemulle rakettuu. Hyvönen pääsee laukomaan. Leftin miehenä vähän väärältä puolelta suoraan syötöstä, mutta pääsee laukomaan kuitenkin. Hyvä paikka nyt Riemun kapteenilla tasoitukseen. Vaikeasta asennosta joutuu Mikko Hyvönen kiskaisemaan. Tästä Rauman pässit selvisi.
Flink. Leinonen. Hieno kärkikynän harhautus, siitä olisi Valtteri Filppulakin kateellinen. Bierumäen Finn Hockey School leirillä tuota harjoitusta aikanaan ainakin 91 syntyneille jääkiekko juniorille opetettiin. Nyt tulee heikko syöttö ja se avaa taas Riemulle loistavan paikan. Leinonen on nyt saanut parikin huipputilaisuutta siihen 1-1 maalin tekemiseen. Tällä kertaa hieno esityö Janne Lakkapäältä. Ja nyt on kirivaihde todellakin silmässä, kun Riemu laittaa kaasua pohjaan. Seuraava kuti tulee aika vasemmalta kaistalta. Laukomaan pääsi Ari Närhi. Herpiin selvittää. Loistava torjunta tulee Herpiiniltä tärkeään paikkaan. Rauma Pässelläkin vahvaa some-tekemistä. Instagram kannattaa ottaa haltuun. Rauman Pässit. Ja nyt saa sitten aloitustilanteessa tuon Herppiin pientä osumaa. Herpiin ilmeisesti näyttää siinä, että olisi vähän kyynärpäätä kättä tullut kasvoihin. Karlo Kurvinen vakuuttelee, että hän ei kyllä mitään tehnyt, ainakaan sellaista, mitä Herpiin näytti. Kaikki kunnossa ja peli jatkuu. 8.52 pelattu. Edelleen ensimmäisen minuutin osumalla Pässit johtaa peliä 1-0 ja on painelemassa tästä nyt 4 parhaan joukkoon. Vielä on aikalisäkin. Tai oikeastaan molemmilla aikalisät käyttämättä. Ennen kaikkea Riemulla, kun nyt Pässit tulee vahvan näköisesti. Herpiin laukoo terävästi kilpikäden puolelle ja nyt lanataan sitten Pitkänenkin Riemun maalilla. Riemu vasta hyökkäykseen. Pitkänen on täysin poissa pelistä. Peli saa jatkua, kunnes lopulta tuomaristo reagoi tilanteeseen. Oli hurjan näköinen tilanne, kun sinne maalille painetaan reboundin toivossa. Tässä tilanne uudestaan. Vähän siinä myös omaa silmään Riemun omista pelasta Tapperantaa Pässien pelaajalle kyytiä niin, että hänen Pitkäsen osuu, mutta Pitkänenkin vaikuttaisi pienen puhaltelun jälkeen olevan ihan kunnossa. – 5.39 toista erää jäljellä. Katkon myötä jatketaan Pässien hyökkäyspään aloituksella. Tämän ottelun jälkeen siis vielä 4 peliä turnauksessa jäljellä, 2 välierää, pronssiottelu ja finaali. Kello 13.45 on alkamassa tuo ensimmäinen välieräottelu, johon siis tämän ottelun voittaja etenee Poropoikien vastustajaksi. Poropojat saanut vetää aamupäivän vapaata, viettää rennosti. Flink. Martiskainen viereen Hyvöseltä hyvä laukaus. Nopealla virityksellä Lukas Aaltonen. Keskeltä alueelle sisään. Levittää Rystylä vielä sinne vasemmalle. Kuusisto ei pääse palloon. Siitä pitää huolen jälleen Mikko Hyvönen. Hyvönen, hyvä syöttö keskelle. Närhi. Flink löytää Hyvösen. Hyvönen loistava noulusyöttö takatolpalle Herpiin. Pelastaa jälleen Rauman Pässit. Upea taidon näyte jälleen Mikko Hyvöseltä. Tässä näin. Katse on aivan toisaalle. Jori Lehterämäistä tekemistä. Riemun kapteenilta. Maajoukkueen mieheltä. Mikko Tuomela voittaa aloituksen. Hyvönen. Päädykautta mennään. Sitten lähtee nopea laukaus Autiolta.
Joeli Järvenpää on helppo tunnistaa. Hän painaa sinne maali taakse, pelaa siis häkillä. Leinonen. Kuusisto. Hyvin pääsee spurttaamaan siitä vauhtiin. Käyttää siinä kroppaansa hyvin suojaamiseen. Sitten Kuusisto hakee maalin taakse. Ketjukaveristaan Teleniusta. Nyt tulee aika vahvan näköinen taklaus. Tähän ei tuomaristo reagoi. Samaan suuntaan sinne pelaat olivat menossa, ei mitään. Tapper. Ja kova kamppailu jatkuu nyt myös toisessa päädyssä. Viimeinen 4-minuuttinen lähtenyt liikkeelle. Pässit johtaa 1-0. Tapper. Nyt on trafiikkia maalin edessä. Ohjuria hakee Valtteri Viitanen. Ja pallo päätyy Louis Herpinin kopattavaksi. Myös Louis Herpinillä vahva jääkiekkotausta. Rauman Lukon kasvattaja muutama vuosi sitten lopetti ainakin virallisissa sarjoissa lätkän pelaamisen HPK nuorten SM-liigan joukkueessa. Pikkuveli Mathieu Herpine pelaa siis Mikkelin Jukureissa. Parin viime kauden aikana melkein 40 liigan runkosarjaottelua velipuolelle kertynyt. Flink. 3 minuuttia liikunnan riemulla armon aikaa. Jäljellä laukaus lähtee. Se lähtee Martiskaisen lavasta, menee ohi. Kurvinen. Pieni vastataklaus, kun siinä tulee kutittelemaan Tommi Andersson. Jälleen löytyy keskialueelta tila. Flink. Hyvönen. Upeasti harhauttaa nyt siinä tilanteessa Tommi Anderssonin klassiset nilkkarallit. Cale Makar tyylistä tekemistä Hyvöseltä. Hyvönen edelleen. Jatkuvasti pää ylhäällä, mistä se tila löytyy. Martiskainen laukoo. Nurmi pääsee kuitenkin Pässeltä blokkaamaan. Sitten nousuun Aaltonen. Pässit vaihtaa taustalla. 5 pelaajasta 4. Sinne jää Elmeri Kärkimaa puolustukseen. Tämä syötö katkaisee keskellä Janne Lakkapää. Nyt taidokkaasti on siitä tulla Ari Närhi koko salin läpi. Pienestä tilasta ei siinä kuitenkaan onnistu Tapper. Ja nyt on lähdössä 2 viimeistä minuuttia liikkeelle. Vähän siellä ehkä on jo Pitkänenkin kyselemässä katseellaan ainakin, että pitäisikö kohta tulla. Vielä ei välttämättä tarvitse Pitkäsen sieltä pois tulla. 2 viimeistä minuuttia liikkeelle. Pässit johtaa 1-0 ja on enää vajaan pari minuutin päässä välieräpaikasta. Nyt tulee Pitkänen maaliltaan vastaan jo useamman metrin. Vielä ei käskyä tule sieltä penkiltä, että pitäisi lähteä. Kohta se hetki varmasti lähestyy. Pallo jää Riemulle. Link päätyy keskelle Närhelle. Sitten Autio. Vaikeahko syöttö toiselle puolelle Kilposelle. Kilponen Flinkille. Ja vieläkään ei Pitkänen ole maaliltaan lähtenyt. Nyt lähtee Pitkänen pois maaliltaan terävillä liikkeillä ja näin ottaa liikunnan Riemu 6. kenttäpelaajan jäälle. Reilu minuutti otteluaikaa jäljellä. Hyvönen levittää toiselle puolelle Finkille. Link takaisin Hyvöselle ja nyt on 2 kerroksen maskia, kuten pitääkin Riemulla siellä Herpinin edessä. Ja melkoinen ruuhka muutenkin on Pässien maalin edustalla. Närhi vielä viivaan, Flink laukoo, Herpin torjuu. Siinä vaikka onkin pelaajia maalin edustalla, niin maskia ei kukaan ainakaan Riemun pelaajista onnistu rakentamaan. 56 sekuntia jäljellä ja maalin tappioasemassa oleva liikunnan Riemu käyttää aikalisän.
56 sekuntia jäljellä. Aikalisän jälkeen aloitus Liikunnan Riemun hyökkäyspäädystä. Pitkänen jää penkille, kuten olettaa saattaa. Riemulta 6 kenttäpelaajaa jäälle. Kaukaloon. Pässien viitta vastaan. Ja katsotaan minkälaisella kuviolla tästä lähdetään sitten tasoitusta hakemaan. Flink ja Hyvönen ovat viiva pelaajana. Aloitusvoittoa huutaisi. Sellainen myös tulee. Flink levittää. Hyvönen laukoo välittömästi. Kovaa lähtee, mutta reippaasti menee ohi. Ja Herpin pääsee laittamaan räpylän pallon päälle. Muutama sekunti ehtii kulua kellosta. 50 sekuntia. Vielä varsinaista peliaikaa jäljellä. Aloitus pysyy nyt Riemun hyökkäyspäädyssä. Tulee toiselle puolelle vasemmalta puolelta Herpinistä katsottuna. Tuomela jälleen aloittamaan Riemulta. Pässeltä Herpiin. Herpin voittaa aloituksen pallo kulmaan ja Pässiä päätyy. Sovitusti lähtee lakkapää purkamaan. Purku jää kuitenkin vajaaksi. Autio 40 sekuntia jäljellä, kun Hyvönen pitää palloa hallussaan. Riemun pohja pelaajana. Maalin kulmalle pelataan, mutta kuten tässä nähdään laajassa kuvassa, niin aika hyvin Pässit tuota keskustaa laittaa tukkoon. Koko viisikon voimin. Keskelle avautuu hyvä maalitekopaikka, se avautuu Kurviselle. Irtopallosta käydään kovaa taistelua, mutta Pässit selvittää tilanteen. 15 sekuntia vielä varsinaista peliaikaa jäljellä. Ei ehdi purkamaan Riemun paitsiota. Pelikatko, kun 12 sekuntia jää kelloon. Siinä oli hyvä paikka Karlo Kurvisella. Keskustaan saatiin Kurviselle paikka pedattua. 12 sekuntia jäljellä. Hyvönen. Tuomela. Ei tule rangaistuksia tästä. 4 sekuntia jäljellä. Vielä yksi siirto maalin eteen. Se ei kuitenkaan riitä. Rauma Pässien aikainen johto-osuma ensimmäiseltä minulta riittää otteluvoittoon.